Ihan hyvin sä lyöt. Kiitos. Näin sisällä. Mitä sanot, jos pelattais ulkona? Ihan oikein matsi vaikka Porissa Suomi-Areena viikolla. Mitä sanot? Ilman muuta. Katsotaan, miten äijän käy massalla. Okei. Okay. Sen verran saat antaa tasotusta, että pelaat vasemmalla kädellä. Okei. Okay. Sopii. Tulkaa tsekkaa paikan päälle, miten tässä käy. Samalla voi testata street-tennistä ja näet muitakin TV:stä tuttuja sekä Porin Ässien pelaajia. Lisäksi voit osallistua yleisöarvontaan, jossa palkintona liput Ranskan avoimiin, siis ensi vuodelle. Paikka Porin Isomäen tenniskentät 17.7. kello 12. Nähdään siellä. Nähdään Porissa. Haluatko ottaa yhden pallon vielä? Totta kai.